Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Pyhä Joosef, sinä, joka seisot Jumalan valtaistuimen edessä ja jonka suojelus on mahtava, voimakas ja nopea rientämään avuksi. Me laskemme eteesi kaikki toiveemme ja pyyntömme. Oi Pyhä Joosef, avusta meitä voimallisella esirukouksellasi, että saisimme taivaallisen poikasi kaikki hengelliset siunaukset. Tätä pyydämme saman Jeesuksen Kristuksen Herramme kautta, että sinun taivaalliseen voimallisuutesi tukeutuen me voisimme kantaa kiitosta ja kunnioitusta täällä maan päällä kaikkein rakastavimmalle Isälle. Pyhä Joosef, Marian puoliso, kirkon ja pyhän perheen suojelija, kuolevien turva, rukoile puolestamme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Terve Maria, armoitettu, Herra sinun kanssasi, siunattu sinä naisten joukossa ja siunattu koottusi hedelmä, Jeesus. Pyhä Maria, Jumalan äiti, rukoile meidän syntisten puolesta, nyt ja kuolemamme hetkenä. Aamen. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Ensimmäinen salaisuus. Joosef ottaa Marian vaimokseen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme,
että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Toinen salaisuus, ilosanoma Joosefille. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen.
Kolmas salaisuus. Jeesuksen syntymä ja nimen anto. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Neljäs salaisuus. Pako Egyptiin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua lunastajamme suojelijaa ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle.
Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. 5. salaisuus. Kätketty elämä Nasaretissa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme, suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus.
Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Joosef, Daavidin poika, Marian puoliso, me kunnioitamme sinua, lunastajamme suojelijaa, ja palvomme kanssasi lasta, jolle annoit nimen Jeesus. Pyhä Joosef, kirkon suojelija, rukoile puolestamme, että mekin eläisimme kokonaan uskollisina Jumalan tahdolle. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Pyhä Joosef, rukoile puolestamme, että me Kristuksen lupausten arvoisiksi tulisimme. Rukoilkaamme. Jumala, sinä valitsit Joosefin äärettömässä viisaudessasi ja rakkaudessasi poikasi äidin Marian puolisoksi. Kantakoot hän rukouksia puolestamme taivaassa, ja olkoon hän meidän suojelijamme maallisen vaelluksemme aikana. Tätä pyydämme Kristuksen Herramme kautta. Aamen.